Toi olisi nyt sitten tarkoitus laittaa tuosta tuohon ikkunaan, että missä se on aina ollut joka kesä. Nyt tarvii kyllä saada vähän jäähdytystä tänne. Et katsotaan, jos se saataisiin siihen samalla lailla paikalle kuin ennenkin. Jos mä löydän kaikki ne osat vaan ja mitä siihen tarvii, niin saadaan pistää airconditionit päälle sitten tältä kesältä alkaa tästä se kausi. Nyt se olisi sitten paikalla tossa ja siinä meni semmonen 15 minuuttia, kun täytyy tuonne ulkopuolella vähän laittaa semmoisia alumiinipeltejä ja vähän silikoonia, ettei vesi pääse sinne mistään. Niin. Mutta muuten se on nyt kaikki toiminta tuossa valmiina ja nyt päästään aloittamaan tämä ilmastointikausi. Toiset aloittaa pyöräilykauden ja grillauskauden ja minä aloitan täällä näette tämän ilmastointikauden. Mulla on tämä remote controlli, tässä siinä näkyy vielä olevan patteritkin viime vuodelta, näkyy valot toimivan tämä. Se näkyy 20 astetta. Pistetään se nyt heti, nyt aloitetaan sitten ilmastointikausia just hyvään aikaan. Katsotaan, jos se lähtee päälle. Kyllähän se hyvin lähti toimimaan ja se kestää tietysti jonkun aikaa, tai ei kovin kauaa. Se rupeaa puhaltamaan ihan jääkylmää sitten. No annetaan nyt olla tuossa 20 ja jos se tuntuu, että on vielä lämmin, niin sitten vähän pistetään 18 se. Nyt se saa sitten olla tuossa syksyyn asti ja jos tämmöiset helteet nyt rupeaa tulemaan, niin sitten se saa olla yötä päivää päällä, ettei se tarvitse sammuttaa ollenkaan. Joo, se on nyt siinä ja sitten joku kyseli, että mihinkä se vesi menee tästä, niin tämähän on suurin osa on tuo ulkopuolella ja se on vähän niin kuin kallellaan, että tämä ei ole ihan levullista. Sitten se takaosa laskee sinne tämmöisessä pienessä kulmassa, niin se vesi valuu sieltä kaikki tuonne nurmikolle. Ei sitä tarvitse tyhjentää eikä se tule sisälle ollenkaan. Joo, nyt se on siinä ja nyt ei tarvi hikoilla taas tänä kesänä, kun antaa tän tässä pyöriä. Mennään katsoa muuten millainen, kuinka kuuma siellä on ulkona. Musta tuntuu, mä unohdin katsoa, että oliko se tosiaan kuuma, niin mä ajattelin, kun tuntui semmoinen hirveän kostee. Kyllähän sen melkein arvaa, että täällä on varmaan aika lämmin. Joo, 30. Onko se ylikin jo vähän? No ei, sanotaan 30. Ja mut nyt on vasta, se ehtii vielä tosta nousta ja sitten ne on luvannut vielä kuumempaa viikonlopuksia. Sitten täällä on semmoinen kostee, että toi tuntuu paljon kuumemmalta, mitä semmoinen kostee ilma, hiostava ilma. Melkein tulee ihan märäksi paitakin heti tässä, kun menee ulos. Tuo ilmastointi ottaa kyllä hyvän niin kuin kosteuden pois sisältä, että siitä se tuntuu semmoinen kuiva. Joo, 30 mennään täällä ja huomenna on varmaan enempi, mutta nyt ollaan ihan okei, kun on airconditioni on nyt toiminnassa. Ja joo, tämmönen. Tässä oli sitten tämä video ja muuta me ei sitten tänään tehdäkään. Sen kunniaksi, että tuli kaikki tehtyä, niin otetaan tämmönen klapsooda. Tää ei ole kyllä kylmää, mä en vielä ehtinyt pistää niitä tonne jääkaappiin, mutta ei se mitään haittaa. Parempi tääkin kuin ei mitään. Täytyy laittaa ne kaikki tonne jääkaappiin kylmään. Joo, se oli sitten siinä tämä video.